ja tulen Tuopanilta. Mä olen meidän Tampereen toimistolta ja me ollaan tänä aamuna päästy pitämään Tampereen kauppakamarin aamiaistilaisuutta tänne Mansegluteenikkaan. Tänään meillä on ollut aiheena vaikuttava johtaminen, johtamisen kulmakivet vuonna 2023. Mikin johtamisesta pitäisi painottaa ja panostaa ensi vuonna kaikkien näiden myllerrysten jälkeen? Mä olen tosiaan Minna Dyre ja toimin valmentajana Tuopanilla. Moi, mun nimi on Riia Ponkiniemi ja vastaan osaltani Pirkanmaan liiketoiminnasta suorahakujen ja rekrytointien osalta. Ja täällä olemme siis porukalla olleet tänään avaamassa hienoja keskusteluja johtamisesta. Mä olen Ilkka Mikkola ja minä olen Tuopanilla interim liiketoiminnan. Kiitoksia kaikille mahtavasta avustamista. Kiitos ja oikein ihanaa joulun odotusta.